chattiin, että millaista on ollut tyttö, mun pitää herää kuudelta aamulla. Sä pilaat tän luukin. Väitätkö, että tää ei oo taidetta? Wow. Se on kun noi toistuneet näyttää tosi hyvät, kun ne on molemmat tosi meikkaa ja sit mulla on suht. Okei, säännöt. Tämän päivän jakson teema on kevätjuhla. Arpokaa itsellenne parit. Kun parit on arvottu, käynnistämme kellon. Teillä on 10 minuuttia aikaa stylata parillinen teemaan sopivat juhlavaatteet. Hopi hopi, aika ei ole tuhlattavaksi. Alright. Okei, sun vuoro. Alright, sit sieltä vielä vika. No niin, ja nyt parit on. Mikä teillä on? Mulla on banaani. Mulla on omena. Banaani. No niin, tämä on okei, okay, noin muut lähti Big Bokkiin, mutta siellä ei ole miesten vaatteita. Niin mun pitää löytää tummalle jostain muualta vaatteet ja mulla on ihan hemmetin kova kiire. No niin. Yeah. No niin. Nyt on valmis. Yeah. Minne sitten mennään? Varmaan lähdetään studiolle. Yes. Studiolle? Yes. All right. On aika viimeistellä valitut kevätjuhlaluukit sopivalla meikillä ja kampauksella. Teillä on 8 minuuttia aikaa stylata parinne. What? Kello on soidessa, vaihtakaa osia. Kun kello käy, antakaa palaa, aikaa on vähän. My god. Mm. Hei, ei meil ole todellista. Meillä on tää. We came prepared. Mitä meikeistä? No niin. Okay. Mitä mulle ei kerrottu tästä yhtään? Mitä sä teet mulle? Mä laitan sulle tällaista jämmäpuutaria. Ja kiitti. Laitaanko mä silmät kiinni? Ei sitä vaikka helpottaa mun hommaa. Niin pistää vähän puuteria. Eikö puuteria meikki voi edetä? No vaikka sitä. Mä saan kunnolla feidata tonne noin, ettei se näy, että se on vaan... Tottakai. Yes, hyvä feidi. Vähän kunnon sellainen. Kato ylöspäin, ylöspäin. What? Kato ylöspäin. Kutittaa. Sitten laitetaan sulle vähän cheekbonesei. Ui, yes. Ai, mitä toi on? Onko toi tommoista punaista vai mitä toi on? Eikö, tää on tällaista ruskeaa. No joo, mä näen väristä. Oi, mä haluan kunnon jawline, jawline. Nyt sä saat. Yes, hei, nyt sit pysy paikalla. Voi ei, sun ripsi värittää. Voi mistä mun kulmakalu? Vitsi kun jäävän nyppiä, ei nyppimään. Mitäs nyppiä varmaan joskus? Hei, mulla on pinsetit mukana, jos te haluat. Ei, sattui aivan sikana. Tässä on luomivärit. Te on tosi luonnollinen meikki. Kyllä mä muistan. Laitan ehkä huulirasvaa. Joo, laita mulle eka huulirasvaa. On kaikkia sanoa sille, että sä et tiedä, millaista on ollut tyttö, mun pitää herää kuudelta aamulla. Laittaa mun naama kuntoon, se menee 2 tuntia. No niin, että se on riippuen vaan, että osaat sä meikata vai eikö se ole yep. Niin just. Kaikille siellä, ja se on siis se, että mä en osaa, kun mä oon niin nopea, koska... Niin just. No mä en tiedä, mä voisin tehdä sulle jotain tosi söpöä. Jotain tosi kevää, jotain semmoista tosi... Mulla olisi kyllä huulipuna tuolla. Piirakukka. Kevää. Sä nyt haluut sun valmistujaisiin kukaan. En mä kyllä, onko se musta? Joo. Ei mitään mustaa ruusia. No. Ei, älä pistä, ei pistä sitä. Tästä tulee semmoinen päivän kakkara. Ei. Voinko mä laittaa ripsari? Tää on ihan kauheat, jos joku teillä... Hei, mä oon teetä työkseni, kato alaspäin. Oh. Yeah, ding. Hei, nyt enää... Huulipuna. Huulipuna. Ja sit hiukset. Suoristetaan. Joo, suoristetaan. Tää on niinku kukkii ja rakkautta. Kun mä en oikeesti osaa meikata toisiin ihmisiin. Hiukset, harjaa mun hiukset. Joo. Hei, tässä on nyt ei oo aikaa täällä jahtaa. Ei mun tää hiustuotteita. Eiks sulla en mä käytä hiustuotteita. No mitä? Tukka pitää olla mintissä. Voinko mä värjätä sun viikset? Ei mulla ole viiksiä. No voinko mä piirtää ne? Sä niinku pilaat tän. Sä pilaat tän luukin. Ei tää mitään pelleitä. Niin väitätkö sä, että tää on pelleillä? Väitätkö sä, että tää ei oo taide? Niin. Katos tänne. Kyllä se on hieno. Sä mä en nää niinku. Wow. Hei, me ollaan valmiit, hei. Me ollaan valmiit, me voitettiin. Niinpä, ainakin ai, en mä tiennyt, että oli joku nopeuskisa. No, tää vähän. 8 minuuttia tekeily, ette käyttänyt kaikkea aikaan ne tarpeellisesti. Done. Danzo. Avaan ton. Toinen poski vaan. Miksi sä menit tekemään ton? Vaihto. No niin, mitäs meillä on täällä? Siinä on ne meikit. Siellä eikö täällä mukaan muuta? Okei, no niin, voit sä ohjeistaa. Hei, onks sulla mitään sinistä? Siis sulla ei oo täällä mitään sinistä. Tää on ihan tyhjä muka. Täällä on jotain. On vaan... Onks teillä mitään sinistä heittää? Ei. Mihin me voi laittaa tuolla muualle? Eiks toi niinku... Tää on niin kummallista meikkaa toista ihmistä. Joo. Onks se tähän näin? Joo. Tällä. Nyt pysyt paikallas tai... Ai. Nyt näin. Ai. Pitäis tää mennä koko luomeen vai? Se on ihan sun päätettävissä. No,
mikä? No ei oikein näytä hyvältä. Kun noi toiset tulee näyttää tosi hyvältä, kun ne on molemmat tosi meikkaa ja sit mulla on sut. No, sä et tiedäkään mitenkä... Siis mä oon aika mestari. ei se oikeesti... Mä rikon nää sun meikit. Kato, tääkin on jo ihan tällaa. Hei, cat eyes. Mä teen sulle cat eyes. Eikö smokey eyes? Älä nyt naura, tää on vakava juttu. Bronzeri. Vaikka, ei. Voit pistää vaikka tuolla. Mist cat eyes lähtee? Taas. Ai otsasta. Silmämeikki. Mulla on tämmöstä, pistä vaikka tätä pelkästään. Okei, no niin. Mikä näistä? Mitä meni ihan pieleen? Oikeesti pelastakaa mut. Sun pitää laittaa sitä myös tänne. Lähteekö se alas? Totta, se lähtee sieltä alhaalta. Mä oon tehnyt cat eyes monta kertaa. Paljon helpompaa sormilla. Nähän tuon sun ripsi ei ole pääsy mitenkään. En mä pääse tuonne. Ei ripsiä alle. Pidä silmä auki. No ei, sun ei ole tosta alakaan. En varmasti. Okei. Sitten. Pistetään ripsari. Ei, me ei haluta laittaa teko ripsiä. Ei, mut ripsari. Joo. Saaks täällä mitenkään pois? Toi vähän levis tohon. Se ärsyttää mua. Sulla ei nyt aikaa siihen. Ihan kuin niinku maalaissa tai piirtäis niin. Paperille. Mut tääkin oikeesti jonkun naama. 3D-paperi. Miten mä tein? No meni ihan pieleen. Mä tein kerran itselleni sen. Tiedätkö, se on totta, kun meikkaa itsellensä menee se paljon. Niin. Mä tein niin kova uuden vuoden meikki kerran. Huhhuh. Joo, en kuvitella. Onks se kun sä kysyit multa, että hei Pinsku, mistä saa glittervaatteita? Ei. Joo, ei, mulla oli yksi juhli, mulla oli sulla on niin. Paljon näitä tilaisuuksia. Mikä se on se, no niin. Mikä menee täällä? Yes. Sitten. No onks meillä aikaa laittaa hiukset? Sun hiukset on jo nyt tosi hienosti. Käytä ne hyväks katsomaan. Mä olis käyttänyt lämpösuojaa. Siis hienot rajat. Vähän tommonen Amy Winehouse. Niin, Amy Winehouse inspired. Wow! No niin, nyt musta tuntuu, että me ollaan valmiita kevätjuhlaan ja vielä puuttuu vaatteet, joten eikä anneta nämä vaatteet, mitkä me käytiin äsken hakemassa. Ole hyvä! Ole hyvä! Hyvää joulua! Hyvää hyvä kesäloman odotusta! Hyvää kesälomaa! No sellaista. Niin, tällaista. Teillä on tosi hienot meikit. Niin. Kiitos. Sitten teillä on oikeesti hienot meikit. Sitten mennään varmaan kevätjuhlalla olemaan Suvi Virttä. Joo. Oikeesti. Mut tää meikki on kyllä tosi hieno, vähän tämmönen Kleopatra-tyylinen. Paita on tosi kiva ja korru ja housta ihan jees, mutta ei ehkä ihan mun tyyliin ja niin. Ihan jees, mä oon ylpeä tummesta oikeesti. Apua. On muuten niinku kireet. Mikä täällä on? Tää on tämmönen ja näytä vähän jotain Pultsarilta, kun mulla on nää viikset tälleen piirretty, mut ihan muuten ihan hyvä. Vähän kireet on, mä en tunne mun jalkoja, veri ei kierro. No tää on kyllä ihan hyvä meikki. Joo, ja asukin on kiva. Ehkä vähän liian paljastava mun makuun. Ja sit korvikset on tosi kivat, mä tykkään näistä. Tykkään kingistä. No en ite ois varmaan vallinnut tätä mekkoa, mut kyllä tää on tosi kiva mekko. Oi että. Tää paita on aika kiva. Tämmösen mä voisin itekin ottaa ehkä mustana, koska olen niin mustan ystävä, mutta toki olisi ollut ehkä liian synkeä. Sitten housut on kivat. Tykkään, kun on korkeavyötäröiset. Meikki on ehkä vähän kevyt siihen, miten mä olisin pistänyt ehkä niin kuin valmistujaisjuhliin. Mutta... Ja hiukset olisin ehkä kihartanut, mutta siihen nyt ei ollut aika. Joo, kaikki näyttää kyllä tosi hyvältä, mutta eiköhän vielä äänestetä, että kuka oli paras stylisti. Nyt. Mulla... Hei, mä voitin! Hei, kaksi Elisaa, yksi Maana ja yksi Pinsku, joten... Hei, mä olin melkein äänestämässä sua. Kiitos ajatuksesta. Onneksi alkaa. Kiitos. No niin. Jee. Ota. Joo. Ota noin vielä. Ui, sekään ei kaatunut.